Daniel Rauman ja siinä on sitten pelihengenä mukaisesti, paikalliskamppailun mukaisesti heti ensimmäinen Granitille. Granitin pitkä avaus keskialueelle. Ei saa kuitenkaan tuosta paihan hyökkäystä aikaiseksi ja jälleen näin tulee sitten Pips keskeltä. Haetaan lähellä, oli paitsiota tämä tilanne, mutta siitä ei ainakaan pilli soinut ja vapaa potku tulee tämä. Ei pääse kääntämään palloa siitä kuitenkaan Ribeirolle. Tilanne jatkuu. Nyt on hyvä paine paihalla tuossa omassa hyökkäyksessään. Keskityspallo tulee sinne maalille ja näin pääsee sieltä sitten jo Ribeiro yrittämään. Ja tästä tilanteesta tulee kulmapotku. Ensimmäinen. Jälleen Thiago. Ja uudelleen laitetaan jälleen pitkään siinä kärkeen, mutta hyvin pelaa jälleen. Oliko tuo nyt sitten Leino, joka tuon tilanteen purkaa ja näin purkaa keskelle, mutta ei saa sitä pois. Sen jälkeen veto kaukaa, mutta tuo veto menee sitten. Toivotaan osasta. Ja nyt tulee sitten hyvännäköisesti Karihtala. Karihtala ei pääse siitä minnekään. Hyvin katkaisee Thiago tuon tilanteen. Nyt pääsee paihan nostamaan sitten puolestaan nopeaa vastahyökkäystä. Tällä olisi laidalla mies vapaana, mutta Ribeiroa tavoitellaan, mutta hienosti tulee Lahtonen. Ei lähde tuo hyökkäys tuosta tilanteesta vielä liikkeelle ja näin tullaan jälleen uudelleen paihalle rajaheitto. Tällä kertaa heitetään pitkään sinne keskelle. Ribeiro, hyvä pudotus siitä taakse. Jaakkola pistää eteenpäin, mutta sen katkaisee jälleen tuo hetkellisesti Pipsin puolustus. Nyt päästään kuitenkin vastahyökkäykseen. Ihan varmasti soi kyllä kohta pallo tuolla. Joo, siinä on paikka. Vähän hankaluuksia Pipsin puolustuksella saada tilanteita purettua. Eikä saa Pips tästäkään hyökkäyksestä aikaiseksi. Jaakkola. Ja Jaikun otetaan kovaa tässä nyt tällä hetkellä. Tuo soihan sieltä. Ei löydy tilaa siitä puhtaasti miehelle, mutta nyt menee sitten syötöt kyllä puolin ja toisin vähän huolimattomasti. Ribeiroa tavoitellaan, ehtiikö Ribeiro tuohon laittaa, hakee hyvin, hakeekin sen sieltä ja menee täyttä vauhtia. Pääsee jo tulemaan tuonne alueelle, ajaa sisään, sen jälkeen sitten brasilialaisella on tämä 25 asteen lämpö vielä vähän kylmää. Joo, se voi olla, joo. Tähän 15 lisää niin on tutut olot. Sitten alkaa olla paljon tutumpaa kyllä. Näin pistään palloa jälleen takaisin sinne alueelle. Hyvä puskupallo ja sinne se menee. Ahdasta on. Näin pelataan taaksepäin. Tahtaasti jää tuo Pipsi hyökkäys tällä hetkellä tuonne laidalla keskellä. Ei oikein miehiä ole. No nyt sinne on sentään jo tullut myöskin ja muitakin Myllylä. Pääsee kääntämään sinne maaliedustalle ja loppujen lopuksi tästä tilanteesta tulee Pipsillä enää hirveästi nähdä. Joskus aikaisemmin niitä tehtiinkin jonkun verran. Nyt tullaan jälleen. Hyvin katkaisee kuitenkin tässä tilanteessa Nurmio tuon pallon ja näin pääsee nousemaan. Ja hyvä kääntö laitaan. Nyt pääsee sitten Hiltunen täyteen vauhtiin. Hiltunen tulee kääntää sinne maaliedustalle, mutta vähän menee pitkälle ja loppujen lopuksi Lahtinen tulee kuitenkin pallon takaisin paihalle. Paine jatkuu. Ribeiro kääntää sitä keskelle edelleen ja jatkuu tuo tilanne, sitten kaukaa lähtee tuo veto. Fingerous pääsee vetämään. Paljonkin niitä aina vähän turhaa tosiaan heiteltyy tuonne linjan taakse. Ne on mokel tosi usein. Ja näin lähtee Pips. Nyt on Pipsillä hyvä tila. Täällä on laita hyvin auki ja Rauman löytyy täältä laitaan myöten. Nurmio tulee kyllä hienosti siinä tilanteessa vastaan ja kulmapotkuksi loppuun tämä tilanne tulee Rauman peitä. Vastava pelaaja tekee paljon duunia. Todella yllättävää, että ei ole tällä kauden vielä korttia ottanut. Et ihmettele, voisi melkein lyödä rahaa kiinni, että ottaa kortin tänään. Okei. Hyvä syöttö sinne maaliedustalle, mutta sitten tulee kuitenkin hutipotku sitten antamaan Karihtala. Karihtala, joka on Pipsin paras maalintekijä tällä kaudella tähän mennessä kolmella viimeistelevällä maalillaan. Näin lähtee, tulee sinne taakse ja tällä kertaa se päästään vielä jatkamaan. Pallo ajautuu kuitenkin uudelleen. Ja tämän jälkeen ollaan sitten valmiita hommaa jatkamaan. Ja sitten nousee korkeuksiin tuo. Pallo pysyy kentällä ja näin lähdetään sitten rakentamaan, mutta tämä hyökkäyksen nousu kyllä tyrehtyy välittömästi sinne keskelle. Ribeiro. Ja Ribeiro pistää kentän pintaan. Juhansson katsoo tässä tilanteessa kuitenkin hyödyn. Ja nyt sitten kaveri tuonne nilkan pohjaan. Näin on. Ja Rauman on sitten saman tien pelissä mukana. Rauman, joka on Kaarinon poikien Kaapon kasvattaja. Tämä vapaa potkun antaa kuitenkin Ribeiro sinne maaliedustajalle. Hyvä pusku tulee välittömästi siitä, mutta vähän pystyyn. Ja näin pääsee jälleen sitten puolestaan
hyvä ja näyttää paremmalta. Ja loppujen lopuksi pallo ajautuu Kostalle. Kosta pistää pystyyn, mutta Ribeiro ja siellä on 2-0. Ribeiro maalin tekijänä ja 35. minuutti. Ja omia junnuja, 18 vuotta ikää ja itse asiassa hänen päälajinsa on keskinpitkän matkan juoksu. Ja oi kun tulee hyvä kulma siitä. Nyt on melkoinen hässäkätilanne siellä maaliedustalla. Löytyykö jatkajaa? Vieläkin tulee, mutta ei. Sinne se loppujen lopuksi Granitille tulee. Tiedä oliko se enemmän veto vai syöttö, mutta joka tapauksessa sen pystyi Poutanen katkaisemaan. Paine jatkuu kuitenkin uudelleen ja edelleen. Jälleen tulee. Nyt on Ribeiro jälleen siellä alueella läpi ja hänet kaadetaan kentän pintaan. Se on rangaistuspotku. Ja on pelannut paljon pelejä tässä kentällä, todella himmel. Se on niin kuin, en tiedä mitä siinä on sattunut, se on tosi pienellä. Selvä. Ja nyt sitten katsotaan, mitä Kosta tekee tässä tilanteessa. Ja sinne menee oikeaan alanurkkaan. 42. minuutti käynnissä. Ja ei pääse, mutta pallo menee siitä sitten loppujen lopuksi ylös. Ja Jaakkola heittää tämän pallon sitten jo peliin. Fingerus kääntää taakse. Kosta, Ribeiro. Ribeiro edelleenkin pitää ja lähtee loppuksi vetämään, hakee sieltä takanurkkaa. Hienosti, hyvin hakee kyllä. Joo, se on vähän meikäläisen omalta uralta löytyy kaikki muut paikat, paitsi maalivahti. Ja maalivahtinakin oli joukkuessa varahäkkärillä, kyllä. Mutta yhtään peliä ei joutunut pelaamaan koskaan. Mutta nyt katsotaan tämä vapaapotku. Hyvä vapaapotku, mutta vähän menee vasemmalta kuitenkin. Näköisesti korttikin on noussut sen verran lähellä tuo tilanne oli, mutta nyt jatketaan kuitenkin jälleen pipsihyökkäyksellä, mutta tämä syöttö menee kuitenkin suoraan Koskelle saakka. Sen jälkeen haetaan Ribeiroa. Ribeiro ei tuohon palloon ehdi ja rikkoo siinä vielä sitten ohi mennessä. Näin pelataan myöskin pallo siitä Kostalle laitaan. Ja nyt olisi hyvä ylivoimahyökkäys. Ribeiro on kyllä jo paitsiossa. Ei voida sinne palloa pelata, mutta se pelataan tänne laitaan. Näin nousee Nurmio. Nurmio kääntää sinne alueelle ja loppuun. Ai, siinä oli kyllä lähellä. Ja sinne se menee tuonne kuusi. Kuitenkin on ja näin katkaisee sitten loppuksi tiekopallon keskialueelle Rantala. Rantala joutuu pelaamaan taaksepäin ja nyt tulee kiire ja tämä tilanne ei ole vielä paitsiolla. Ribeiro tulee siellä vauhdilla, sitten vielä vähän kestää ja loppujen lopuksi tolpan kautta mennä. Joo, kyllä Pipsi saataisiin pelattua tuolta oikean laidan kautta pallon, mutta sitten jäi keskitys vähän vajaaksi vielä tuolta. Laitojen kautta ne pääsee silloin tällöin ihan hyvin. Noissa tarvitsisi vaan saada laadukkaampia kesoja. Mutta nyt tulee sitten paikka. Nyt on sitten puolestaan se tilanne. Ei ehdi Jaakkola aikaa. Se menee vähän melkein paikalta otetaan vauhti uudelleen ja sitten painetaan paljon. Ihan niin paljon ollut aikaa tällä kertaa. Ja Kosta kulmapotku antamaan. Antaa sen tällä kertaa siitä lyhkäisenä. Hyvä kääntö Fingerus sieltä kääntää sinne maaliedustalle, mutta Lahtinen peittää tämän tilanteen. Hyvä heitto siinä oli. Jotakin koipa painetaan boksiset. Se on ehkä ihan hyvä merkki kyllä, että saa itse varmuun. Kyllä, Fingerus. Jaakkola Fingerus, siitä menee pallo Ribeirolle ja tämä pääsee vetämään ja se on siellä. Se on nyt sitten 4-0 ja eiköhän tämä peli ole ainakin tuloksellisesti tässä vaiheessa. Joo, futsali on ainakin täällä Turuspäin tosi suosittu. Että sitä porukka tykkää pelailla tosi paljon. Että siellä ne sen tatsin talvelta hakee ja sitten ne näyttää ne taidot täällä kesällä. Ja joko siitä ei ylärima ja sieltä on sitten Ribeiro taas vaihteeksi paikalla. 62. Kymmenisenkin ottelu vielä, niin laittaa hattutempu joka peli, niin se on 50 aika äkkiä rikki. Kyllä. Ja Ribeiro tulee jälleen kääntää sitä keskelle. Kosta. Uudelleen Ribeiro. Kosta. Ja Kosta vetää. Ja siinä oli Lahtisella jo vähän torjumispuuhaa jälleen tässä tilanteessa edessä. On tullut suoraan, niin sen on saanut liimattua vielä. Aivan. Pomppu tekee tosi paljon vaikeammaksi vedon. Tällä kertaa annetaan lyhkäisenä tuonne keskelle Kosta. Ylärima, homia tykki tulee siitä vasurilla loppujen lopuksi. Kova yleisö tukemaan joukkuetta, todella äänekäs ja intohimoinen jengi. Sieltä tulee aina paljon katsojia. Ja tämä on hienosti. Mashraavi ei ollut paitsiossa, siinä oli Ribeiro kyllä paitsiossa. Mitä tekee Mashraavi? Vähtee vedolle ja siitä pomppupallokin vielä tulee ja loppujen lopuksi. Vieläkin. Käsketään mennä liikkeelle koko ajan tuossa ja nyt tulee sitten Koski. Koski pistää pystyyn, Mashraavi kääntää keskelle. Se menee vielä loppujen lopuksi siitä sitten omille ja Kuokkanen vetää ja yli menee. Vähän siinä oli etu.
sitten katkaisemaan pallo yli sivurajan. 2 minuuttia jo lisäaikaa pelattu ja siihen se sitten loppuu. Näin puhaltaa siinä Petri Johansson sitten pilliinsä tämän ottelun päättyneeksi. Ja tämä ottelu päättyy loppujen lopuksi lukemiin 5-0 ja 62 minuutin kohdalla se viimeinen maali sitten syntyi. 15 minuuttia oli käynnissä, kun tuli tämän ottelun ensimmäinen maali 1-0. Tiago puskee sieltä vähän takatolpana nurkilta. 35. minuutti 2-0 puolestaan Ribeiro ja 42. kun Kosta pistää rangaistuspotkusta pallon sisään 3-0 ja se oli myöskin tämän ottelun taukotilanne. Toisella puolella vielä Ribeiro tekee 60 ja 62 minuutin kohdalla tämän ottelun maalit ja katsotaan vieläkö siellä sitten